Remo täällä ja olette tervetullut seuraamaan suurta arvoitusta, joka on tämä 8-divari. Sen ratkaisemiseksi täältä olisi päästävä pois. Toki täällä on 6 peliä jäljellä. Toivottavasti en käytä niitä kaikkia ja sittenkään en vielä nouse. Mut luotetaan siihen, että mun uudella tiimillä noin 2 peliä tuolta hoituisi molemmista voitoista kautta eteneminen 7-divariin tulisi mahdolliseksi, koska mä oon updatenut tiimin Team Wheel Synergiaan. Ja ostamalla Ryan Kesslerin ykkössentteriksi maksoi 16 tonnia, mutta voi voi. Kun katsotaan näitä synergioita täältä, niin mä heivasin tän trappitropin ja otin paikalle Team Wheelin, kyllä. Ja vielä kakkosmaalivahtikin on niin huono, että 3,5 tähden tiimi, että tää on tätä kikkailua parhaimmillaan. Täällä vastuussa puolustuksessa on nyt 5/4 peräti täällä. Mä en tiedä, voisi ton Sharpi ottaa pois tuolta ja vaihtaa sen takaksi Viewstadia täällä pakistossa, mutta en tiedä. No, Team Wheel kuitenkin tulee jollain hinnalla, ja se oli tällä kertaa Brian Campbell, Elias Lindholm ja Matt Nieto. Mut muuten niin, ainakin Kesslerin avulla niin kun tulee tää DR-synergia vielä päälle tohon, niin on kyllä aika laatu ykkössentteri vielä. Pistää se alivoimalle päälle ja aloittajat vielä kaiken kaikkiaan siitä, jotenka tämmönen tiimi on kaavailtu nyt tänne. Mä pelasin sen 3 peliä sillä vanhalla, mutta mä ajattelin, että nyt on kyllä, mitä jos Team Wheel olisi parempi? Ja katsotaan, toimiiko se. No ainakin nopeutta riittää täällä jengillä sitten ihan huolella. Sen lisäksi täällä on yksi ennakkotilauspaketti tullut tässä taas vaihteeksi. Avataan pois ja katsotaan, mitä täältä tulee. Voi että, tulee vielä viime vuosi mieleen, kun sieltä tuli joku Luke Robitel, mutta täältä tulee vaan Colin Wilson. Ja se toinen rare on Pavelek. Eipä sitten enempää siltä osin. Joten saas nähdä, tuleeko tästäkin episodista samanlaista valittamista kuin sitä eilisestä. Mä nyt oon tässä pelaillut aika paljon, nimenomaan tota draftia. En oo sitä videoita kuitenkaan jaksanut kuvata, mutta en tiedä. Siinä on jotain ihmeellistä siinä draftissa suhteessa tähän hutti gameplayhin. Se tuntuu niin paljon sulavammalta, niin paljon luontevammalta. Onko se vaan niistä pelaajista kyse, että siinä saa käyttää niin paljon parempia pelaajia tai jotain. 3,5 tähden tiimi siis yhä jotenkin. Loistavaa. Ja Cam Talbot oli siellä maalissa. Täältä tulee J. Kaappi. Oiskohan Muki? H.C. Muki. Kyllä muistuu mieleen, on kuullut aikaisemminkin. Ja se näyttää mulle Jack Eichelin parempana pelaajana, koska no niin, se Totvi on. Mutta kyllä jos niitä Totvin statseja katsoo, niin ei se noita mun muita laitureita parempi nyt ainakaan hirveästi oo. Eikä se on niin nopea. Ja mulla on nää maalin takaa täällä yhä. Kyllä se aluepainostus on vaan se. On vaan jotenkin niin paljon parempi. Enkä tosta siniviivastakaan tiedä, mutta ihan sama kokeillaan sillä. Sitten löytyy Radulov, sitten löytyy Nazim the Dream. Ja tästä näin, heti eka syöttö on harhasyöttö. Nyt heistä nopeutta. Joo. Se on jännä, kato, kun on niin nopea, niin siinä vastustajat heittäytyy alleen, koska ne aika lailla ajattelee, että tai no joko ne ei reagoimaan siihen tilanteeseen. Tai sitten ne, oi että, sentään, mutta ei tosta maalia. Niin, tai sitten ne miettii, että kun mä tuun sieltä niin kovaa, niin en mä ehtis tehdä mitään. Niin se vaan aina yleensä onkin, että en mä juuri mitään niihin tekee, että näin, 1-0 sieltä, ihmeellisiä syöttöjä sulta omaa päätyy. Mitä järkeä noissa oli? Team Wheelillä täältä näin, oi että, kalastusta vielä päälle tästä näin. Okei, Team Wheel näyttää toimivan. Nää jätkät on ihan älyttömän nopeita. No niin, sitten pyöritetään. Rysty Wave ihan avuttomasta paikasta taas. Hei, nyt. Siellä on tilaa, mutta kun mikä tommonen Nykvistin lörtsy oikein taas oli. Ja sitten syöttö ihan pieleen. Oi, nopeet takaisin syöttölö, niin sillä on joku Jagri siellä ja taas se kaartelee takaspäin. Mikäs fobia sulla, että kun sä haluat tulla päätyyn, sä vaan heittelet tommosia ihan outoja levityssyöttöjä joka paikkaa. Nyt tää taas rakentaa se hullut syöttökuvioinnit. Joo, kannatti. Mutta kun ei, kyllä tää Nietonkin nopeus on ihan älytön. Team Wheel on OP. Nyt on kyllä Lindholm niin läpitte. Hei, miksi mä en saa noista sisään noista rystyhommeleista? No niin, sieltä Vantaimeri sitten. Helmi pamauttaa. Ihan hienotakin näytti, ei valittamista. Ja sieltä taas Team Wheel läpitte, mutta kun mikä tässä on? Ei rystyveivit uppoa. Mun peli perustuu niihin. Siksi mä hävin. Kessler vaan vie näitä aloituksia. Hei mitä? Siltä onnistui sticklifti. Mitä? Häh? 13-3 laukaukset. 3-1,5 hyökkäysellä, joka kyllä ansaittu 2-0 johto tässä vaiheessa. Vai onko se vaan siitä, kun mä pelaan näitä suomalaisia vastaan, niin mä oon jotenkin niin feimi mun huikealla 4000 tilaajalla, että käytännössä kaikki suomalaiset tänäripelaajat tietää, mutta pelaa mua vastaan niin sanotusti munahiessä.
toi rebound taktiikka. Hei, arvattakas mitä? Mä oon opetellut vähän hyödyntää rebound taktiikkaa tässä viime aikoina. NR17 nyt nähtävästi perustuu vaan niin paljon siihen, että kunhan vaan heittää kiekkoa maalille, niin hyviä asioita tapahtuu. Ja taas kalassa. Oi ja hieno 3-0 ja jätkä, onko se Gone jopa? Älä nyt selitä. Ei, se on taas aikalisä. Mä taas ylireagoin täällä. Vitsi, mä vielä kertoo, mä pelasin semmonen draftipeli, missä mä olin 3-0 tappiolla ja mä mietin, että kuittaisinko mä vai en, koska ei näistä draftipeleistä nyt tuu mitään. Mä oon kuitannutkin jo muutamasta niistä. Niin siinä draftipelissä, niin mä otin kuitenkin pelikatkon 3-0 ja varmaan se vastustajakin kuvitteli, että kyllä mä nyt kuittaan. Se onkin silleen, että no, enpä kuittaakaan. Sitten mä voitin sen matsin 5-3. Hei, missä mun one-timerit on? Ja pois, noin, sitten lähtee Tyler Johnson. Aha, se alkaa tulee päälle, okei. Se pitäisi sitten lämärisyöttöäkin joskus saada. Se on tehty aika vaikeaksi tässä pelissä. Hei, tuolla onnistuu stickliftit. Mitä ihmettä? Oi, nopeusbugi. It's still in the game. Ja ei tosta sit mennyt. Hei, varo nyt, ettei tästä pelistä tuu tämmöstä hurlum hei hulavaloota silleen, että koitetaan vaan jyrää toisiamme kilpaa. Ei, se ei kyllä toimi. Nyt pitää vähän hidastaa rauhoittua, kun tää jätkä on vähän agitoitunut, tai siltä ainakin näyttää. Niin tässä jos ottaa vaan huomattavasti rauhallisemmin kuin vastustaja, niin silloin yleensä homma pitäisi toimia. Ja se on 4-0. Hei, mähän aloin oikeesti löytää jätkiä tosta maalin edestä syötöiltä. Johtuuko se vaan siitä, että mä pystyn kiertämään ton maalin vaan tavallista nopeemmin vai jotain, en tiedä. Joo, taas. Oi, että mikä PM, mä en edes pystynyt ohjaa sitä sisään niinku vedolla tai mitään, koska botti on sen sisään. Se oli siinä, näin ollen. Kyllä tää nyt enteli jotain tätä laukauksesta 23, että näin tältä erää 5-0 tilanteessa herra päätti lopettaa. No mut seuraava peli, mitäs tässä? Kukas seuraavaksi jää luotijuna alle? Semmonen heppu kuin Warwick M29, jotain tsekkiläisiä. No kerki jotain muuta kuin suomalaisia. Ja yhteydeksikin näyttää hyvä. Oho, toi on Headmani. Jaa, sulla on Aikkeli ykkösentterinä sitten. Mitä? Joo, silloin joku Mike Vernoni maalissa. Okei, se pääsee 2-1. No niin, nyt otetaan sitä tästä näin. Talbot Perskules. Nyt siitä noin ja 1-0. Tyler Johnsoni. 1-0 kyllä. Se tuli sieltä keskialueella, koitti tulla päälle, mutta syötikin yllättävän nopea ratkaisu. Katos, katos. Mun ratkaisuthan on nopeutunut syötöissä huomattavasti. No, mitä sä nyt mulle suoraan syöttelet siinä niin? Ja se oli melkein 2-0. Mitä? 5-3 tasan 2 minuuttia. Jaa. Nyt on maali. Mutta kun tommonen ihme lörtsy. Pitäisikö toikin niinku vaan ottaa haltuun ja koittaa vetää sitten vai mitä ihmettä? Otaks sä aikalisä? Onks sä niin taktinen, että sä otat aikalisä? No nyt on kyllä maali. Ja onko se toinen maali jo herra Johnsonille? Helmi vaan pitää! On tää hullu meininki. Siis mun jätkät vaan pinkoo tuolla. Sitten Helmi oiristää kiekkoa ihan huolella. Ja reboundista ei tullu vielä neljättä. Oh shit. Eikö? Okei, okay, ehkä mä vähän yliarvioin tää äijän. Tää nyt niin hyvältä vaikutakaan. Jaa, että erä päättyi. No. Hyvä, että päättyi sitten niin. Mun talbottia ei oikein testattu vielä yhtään tässä näitten. Joo. Näköjään tärkeämpää on syöttöjen nopeus kuin niitten laatu tällä jätkällä. Joo. Ja Vernoni. Tommonen kääpiö maalivahti silleen ja ottaa vaan. No niin, se on läpi. Se on läpi. Yritäis. Mutta kun mikä mulla on noissa?
Nyt menee. Mä ehin. Yksi one timer vielä. Tosta noin. Ja se ei lähde lepää. 3,2 sekuntia loppuun. Nice. Poumeisteri. Otetaan tästä tämmönen. Noin. Oi että. Siitä vielä veto. Kotipeleissä on paljon kivempaa kuin vieraspeleissä. Pitäisi joku vieraspaitakin vaihtaa johonkin värillisempää kuin siihen pelkkää RC. Et ei se RC pelkästään riitä, kun siinä on vaan pelkkää punaista ja valkoista siinä vieraspaidassa. Hei. Koitas nyt jotain niinku järkevää olla siinä veiveä joskus. Ja pääsee. Nyt tulee! Nyt tuli se läpiajo veivi sieltä vihdoin ja viimein. En tiedä, niitä oli tullut tässä semmoset 8 kappaletta sössittyä tän episodin aikana. Neloskirjoitu sisään. Nieto on ihan hullu, ei. Johnsoni highlight. On se kova. Ja sieltä lisää. Lämärillä oikee. Etukulmaa lämärillä. Mä en noita ole harrastanut paljonkaan. Ja sehän on itse herra Lindholmi. Koko pelin kalleen 8-4. Hei, se ottaa ton toisen. No ei se mitään otteita ota. Silti voitan vaan Sarpila tästä näin. Aika hyvä kiihtyvyys, etten jopa sanoisi. Ai niin joo, eihän tässä pelissä kiihtyvyys vaikuta, piti siitäkin sanoa. No niin, 7-0 ja päästiin pois sieltä kasilivarista. Se olikin sitten siinä. Ihan kivat pelit tähän paikkaan. Niin mitä mä olin sanomassa sitten, että miksi mä vaihoin tähän TeamWheeliin ylipäätänsä, oli se, että mä luovuin siitä teoriasta, että 9.3 nopeus olisi maksimi, koska mä tein itse asiassa testin asiasta ja videoedittillä, niin selvisi, että nopeus saa tommosen käyrän, eli ei se ihan lineaarinen ole vieläkään, mutta EA on tehnyt näköjään siihen jotain korjailuita sitten mun edellisten testien, ja kyllä se 9.9 nopeus on aika vörttiä nyt tässä, kun näitä nopeuksia katsoo mun tiimillä 9.5, 9.5, 9.7, 9.6, 9.5, 9.4. Mulla ei tehty tässä videossa yhtään maalia. No jihu, mut niin myös muita juttuja mä testasin, elikkä kiihtyvyys on yhä ihan kuraa tässä pelissä, et jos te katsotte, että no en mä nyt halua tuota Kesslerä, sillä on vaan 9.2 kiihtyvyys suhteessa tuohon nopeuteen, se on ihan paskaa, kiihtyvyys ei vaikuta oikeesti juuri yhtään, siis. Ja sitten myös tuo pelaajien pituus ja paino, niin pituus ei kyllä todellakaan vaikuta. Painosta mä nyt en ottanut niin paljon mitään tuloksia, mutta jos se vaikuttaa, niin sekin vaikuttaa niinku hyvin vähän, suurinneen yhtä paljon kuin kiihtyvyys sitten oikeastaan, jotenka ne ei oo mitään tekosyitä sille pelaajan nopeukselle. On tää kyllä tää TeamWheel kyllä ihan OP. Näkemiin tältä, katsotaan olisiko yhtä helppoa myös 7 divarin aloittamisessa.